Howdy. Tässä tuli nyt vuosi nyt täyteen tässä tammi-joulukuussa, kun mä aloitin tän vlogaamisen ja tälleen, niin mä en nyt tee minkäänlaista vuosispessua, että mä niinku ei oo semmoista niinku motivaatiota siihen ja tälläin. Että se jää nyt tällä kertaa väliin, että katsoo sitten joskus myöhemmin, jos sitä nyt tekis jonkunlaisen kakkosvuoden spessun tai joku tilaajaspessun taas vaihteeksi, mutta kun kaikki on jo periaatteessa nähty kaikki spessut ja tälläin, niin en mä sitten tiedä, että minkälaista rupee tekemään ja tälläin. Mitäs muuta vielä keksis tähän väliin? En mä nyt keksi paljon mitään tähän, että ajattelin nyt vaan kertoa, että mulla tuli tässä se fucking vuosi täyteen ja mä en tehnyt nyt mitään spessua ja tällainen. Tää ei mulla tässä nyt muuta. Nähtäillään ja palaillaan sitten ensi videon merkeissä sitten. Joo. Mä oon Umpivlogi tässä ja nyt. Ehkä saatan olla ensi videossakin. Ehkä nähtäillään. Se on. Terve.